tilaisuudessa ja tää on ollut aivan mahtavaa. Mä oon itkettänyt ja naurattanut nää 2 päivää. Pieni äiti valvoo teltassaan, lapsi pieni uinuu yltä kehnassaan. Savu nousee nuotiolta suunnelleen, vartija vain seisoo lyötätään huilleen. Ei muumi taloa lukita, ei muumi, kun nämä hiipujota kielletty. Ei muumi. You cross the line, so you're gonna have to turn around. Don't you know it's going too fast? Racing so hard you know it won't last. Don't you know, what can't you see? Slow it down with the song, say you know, just let it go. Esimerkiksi on ollut hämmästyttävää havaita, kuinka monenlaista osaamista ja kuinka täällä on ja kuinka monitaitoisia ihmiset ovat. Auringon ruusunpunainen liina heittyy ensin kuusien kärkiin, siitä talojen yli viimeiseen varjoiseen tupaan asti. Lumikin nostuu ikkunoihin. Hiljaisuus on täynnä enteitä ja voimaa, kuin valkoinen, johon värit piiloutuvat. Keväällä laaksoi valossa ja linnut tulevat. Ja tämä nykyinen kirkko oli tumma alun perin, niin kuin tässä kuvassa näkyy täältä vastapäiseltä rannalta. Mutta 1913 kirkko maalattiin valkoiseksi. Se oli sitä rovasti Kätön aikaa varmasti. Ja tässä Hullan talossa oli myös tämmöinen vanha aitta, jossa oli kivimankeli muun muassa tuossa keskimmäisessä rakennuksessa. Ja meiltä kotoa tuolta Valkolasta käytiin kanssa mankeloimassa lakanat täällä. Ja itsekin muistan, että joskus sinne pääsi siihen kivimankelin päälle istumaan siinä, kun ne veivät estäkästä. Mikä siinä ei voinut koko aikaa olla, koska se oli vauhtia ja meininkiä. Sukat on sillä makkaralla ja letä se päivän kakkaralla. Ja kylpä 9 pilven alla ja pukuja sillä on pöydän alla. Ja perhonen porkkanata meillä täällä on, kato näin. Ja sitten me lähdetään ottamaan tuolta, lähdetään pohjaongelle ja siinä on nöfnöffiä, ei kun tää on määmäätä. Tämä ei ole
elämämme riemu ja rikkaus, sekä rinnassa riehuva rakkaus. Ja pettymys tuo totta tosiaan, väliäitäistä kaikki on vaan. Tää yläpuoli on tällainen neliskanttinen ja pienempi ja alta suurempi. Tuossa on nyt se, että kun tää ohennetaan, niin tuossa se pitää sitä tuon pyöreän kulman päällä. Niinhän siinä sitten kävi, että loppu työt, loppu rahat, alkoi loppua ruoka. Puhuttiin todellisesta pula-ajasta. Ja siinä vaiheessa yhtäkkiä 32-luvun ihan siinä alussa, niin Ruuselehvi yhtäkkiä aukasi semmoisen suuren työmaan Nikaran siellä ihan perukoilla Konttiahon palstalla. 1 kuorma päivässä kerittiin tuoda. Siinähän joillekin hevosmiehille tuli lähes 100 kilometriä päivässä hevosella ajoa. Jos olisin tässä pidempään, saattaisin pitääkin sinusta, tai sitten kyllästyisin tutkivaan katseeseesi, jos painat silmäni seinää vasten. Voisin huokaista tai työntää nauraen kasvosi kauemmaksi, mitä tahansa minusta odotat, sitä en ole. Soitan kyllä, mutta mitä sanon, sillä toinen on niin ihana, niin ihana. Sinä sanasi annoit jo valasi vannoit ja lupasit olla mun omani. Lemmeen valoja, ei rakkaudella rajoja. Multialla, jos jälkeen jää. On laakso, on vuoret. Tie vie pieneen taloon. Näettekö? Joo. Tämä, että ihmiset osallistuu, se on yksi tärkeä tekijä. On kivaa, kun ihmiset osallistuu ja tulee katsomaan. Ja sitten toinen on se, että siis Multiainen uskoo, että kaikesta selviää ja kaikesta voi tehdä. Ja täältä saa mukaansa niin valtavan paljon ideoita ja asioita, että tuosta ja tuostakin asiasta kyllä tämä voidaan läpiviedä, kunhan vaan uskotaan siihen, mitä aiotaan tehdä. Ja vaan vilimataan eikä soua. Mun sydän surujani, enkä mä muille ilmoita. Mun sydän surujani.
Tall and tan and handsome, the boy from Ipanema goes walking ahead. He passes, I smile, but he doesn't see. Sitten Toivo Pekkanen mainittiin. Ja Toivo Pekkasen 3 tytärtä oli erittäin tärkeässä roolissa kyllä niin kuin myöskin. Sittenhän Maija Pekkasesta on tullut kaupunginteatterin pääpukusuunnittelija, Helsingin kaupunginteatterin pääpukusuunnittelija. Ja Euroopan Skenografiliiton puheenjohtaja. jopa niin. Ja sitten Ilkka Pekkanen valmistui dramaturgiksi ensiksi ja sitten oli pitkään Kuopion 30 vuotta Kuopion kaupunginteatterin tuottaja ja dramaturgi siellä ensiksi ja sitten tuottajana. Ja sitten Hanna, nuorin tytär, on kultaseppä, hopeaseppä. Mä muistan, kun me näytettiin, minä ainoana poikana ja 3 tyttöä, niin me näytettiin jotakin kuningasta ja prinssiä ja prinsessaa siellä heidän salissa, kun siellä oli niin upeat huonekalut, semmoiset korkeaselkäiset, hienot niin kuin nojatuolit. Ja Ja Pirkko on nyt siis täällä alhaalla. Ja siellä hyppää Sanna Purokuru näin. Muut. Kyllä hiippailee yleisesti Pasi Aalto. Ylikonstaapeli Olavi Pienimäki, Jyväskylän poliisilaitos ja Supon Juhalin oikeus. Käyn aallon laitaa, minä ilman paitaa, ei estä kukaan, kun matkaa teen. Mä suvi tuulen, mä kutsun kuulen, se ottaa mukaan mut uudelleen. Missä viihdy keisi? Tule baby keisi. Missä on se keisi? Jo aamulla 2, sä soitit soivat kai 2. Kello 1 mä juuri erottiin, niin me vois sua ymmärtää. Ei haittaa, kun vaan rahaa on, ei haittaa yhtä. Euron kappale. Ne on tarjouksessa tänään. 50, 70, 80, 90. 20.